Aikamoinen kaakatus. Ei. Nyt tullaan ylittä kohta. Nuka, istu. Istu. No tuo yleisväri pysyy tullut tummimpi mulla. Just. Kun meri on näin. Joo. Tää on ihan käsittämätöntä. Joo. Pari hanhea lähti taas tuolta. Jumalauta. Joo. Aikamoista. Tavei lentää tuolla meidän selätakan.
Hyvä tyttö, tuo tänne se tuo. Tuo tänne. Hieno tyttö. Hieno tyttö. Anna tänne. Hyvä. Hieno tyttö. Huutelun Lukasin, jos se tulis. Mennään tänne. Tänne. Tule. Ne vaan. Nyt on melkein viereen tuo, minkä mä ammoin. Ai tuolla joo. Vähän on ihmeistä. Tuo tänne se tuo, hyvää. Hyvä tyttö, tuo tänne. Tuo tänne se tuo. Onko vähän ihme maastoa? Täällä. Joka tänne. Täällä. Tuo tänne. Tuka. Tänne. Näin. Tänne näin. Tänne. Tänne tänne. Hyvä, kiitos. Hieno tyttö. Tämähän oli semmonen reissu, missä Nuka loukkasi jalkansa. Sai jonkun pienen haavauma sinne ja siitä tulikin iso haava ja tuli iso paise sinne ja 3 viikkoa hoideltiin, muistaakseni suurin piirtein antibiootti ja kortisoni ja just pohjoisen reissuun varten jalka parani hienosti. Jänskätti jonkun verran kyllä, saadaanko koira kuntoon siksi, mutta hienosti parani. Mutta oli hieno reissu tämäkin.